Olemme teknologiayritys, joka työllistää Suomessa 400 henkilöä ja Puolassa 50. Sisei Abdullah, sinä on meillä nyt 2-3 vuotta työskennellyt ja tässä lyhyehkössä ajassa jo oppinut ja opetellut useampaa eri tuotannon työvaihetta ja prosessia. Juuret tähän monikulttuurisuuteen ja yhdenvertaiseen kautta suvaitsevaan työvoiman rekrytointiin ja kouluttamiseen ulottuu jo 20 vuoden taakse. Ja erityisen ylpeitä ollaan siitä, että ollaan sitoutettu heitä tänne moninaisin keinoin. Ollaan opetettu suomen kieltä, tuettu asuntojen hankinnassa ja erityisesti siinä ammatillisessa koulutuksessa. Ja ilman avarakatseista ja oma-aloitteista rekrytointia yli Suomen rajojen emme olisi pystyneet rivakkaan kasvun tarpeeseen vastaamaan.